6 pätkää. 6 pätkää. Se on nyt vissiin 8 pätkää. Ne alkoi jo hyvä se oma pätkä. Jaa, 3 pari muutakin. nyt on Laurikin. Palva. Ei. Tuo ämpä. Niin tämä. Kuka en kyllä tiedä. 18. Moni sanoo tutunut, että ei nimeä tiedä. Joo, mä nimeän. Maratonari tulee. Maratonari tuli vaihteeksi. Oli kärsinyt niitä. Joo. Näissä kun siinä miesten kisa puolikkailla, niin yksi oli kaatunut ja se, siinä missä oli Lehdon poika oli. Niin siinä rykemässä niin yksi oli vetänyt oikein muskelismakkuun. Äkkiä Mä siinä. en tiedä ketä siinä on, toi vaan sanoi toi. Siinä alussa. Niin, kärjessä. Joo. Siinä voi ottaa. Joo. Naamat jalassa. Vai puhuttiin. Tiedätkö, kun mäkin merkkasin tätä reittiä. Hyvä Mirja! Vähän lähti nurkkuun. Jaa. Mä käännyin jalkaalle. Joo. Jalkaalle. Se oli kiehtaa. Jaa. Oli polvi auki. Käsi tärähti. Ei mitään. Joo. Olisi ollut mitään pahemmin. Joo, niin vaan. Siinä selvittiin enempi säikähdys. Käy. Sitten se on huonoa kohti. Se on aika varoa tehnyt. Joo, niin on. Pyörän kanssa liikkuu. Oh. Eli tossakin kun puolikkaalla, niin se vaihtuu välillä hiekkaan. Ei se mitään, se on hyvä. Joo. Joo, niin. Ja nyt Tulee laulu. palve. No niin. Hyvä Lauri, tsemiä! Loppukiri. Hienosti. Niin. Kaikki tulee tuonne nauhalle. Ja niin. Hyvä. Laatu oli hyvä, kun siellä hiekkaan tehtiin. Erauttui ei koskaan. Hyvä. Kyllä meidänkin pois kuuluu. Meidänkin pois kuuluu kaikki. Niin. Hetkinen, nyt sen pitäisi muuten Katin tulla. Se on 345 maratonia vetäjä, niin jos se kohta tuli, niin tuolla se tulee, kato. Joo, sieltä tulee, joo. Hyvä. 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 Hyvä Terhi. Hyvä. Parasta oli, että olisi kuunnellut sen pari vuotta sitten kyntillä ja sen pikkupoika, joka huuti, siinä piti koko ajan meteen kannusti. Joo. Hyvä vihreä paino sen päähuuto. Kaikki oli vihreät, mutta Joo. kiitos paino. Hyvä. Hyvä. Moro moro. Joo, se on 3,5. Hän on Akin saanut siihen vetää. No joo, kyllä ne 10 täytyy laittaa. Aki vetää, niin vetää kiekkaan. Mä pikku alas, kun on 3. Joo. Lähti 10.
Anna mennä.